Tänään otetaan Lentolehtinen kiinni. Lentolehtinen lähti juhannusaattona tuolta kokosta. Et ota sitä, kun se on mun Lentolehtinen. Tää on ihan juovukkissa, kun tää vaan hyppii ja pomppii. Et vie mun Lentolehtistä. Se tulee mua kohti. Mä kaatun. Ei, kun se tulee mulle. Nyt tuuli vie. Ei, kun se on mun. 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 Sain sen. Mä en saanut sitä. Se oli tosi, kato. Se meni ihan rikki. Onpa kaunis. Mä sain Lentolehtisen kiinni. Siinä lukee, kaikki kansalaiset liittykää sosialistiseen puolueeseen välittömästi. Kato, Lentolehtinen. Tää oli nyt tämmönen vasemmisto Lentolehtinen. Kiitos Kokko 2017-2017. Niin. Täällä sytytetään tänään tämmönen herraskainen suuri kokous. Tää on mun tekemä. Tää on varmaan aika iso kyllä sit, kun tää palaa. Se voi tässä yllättää. Tässä on siis maissivarras. Se on aika hienosti suunniteltu. Taitaa vaan palaa pois. Niin, se on se idea. Aa. Joo. Niin. Tehdään tämä juhlallisesti. Toivottavasti se lähtee ykköselle. Nyt ainakin kyllä esivalmistelut on huippulaadukkaat. Ja täällä on ensiluokkaiset A-luokan sytykkeet aseteltu. Ja sytyttäjä. Ensisijaisesti hän on loistava. Nyt odotamme sitä kuoliniskua. Tuli, kun meni rikki. Tämähän alkoi tosi epäonnekkaan oloisesti. Sä otat siitä väärällä tavalla kiinni. Tulitikku pitää pitää semmoses, ei kun toises kulmas, tossa kun muutenhan se sammuu. Noin. Risun poltti. Varmasti syttyy huippumahtavasti. Aivan. Katsotaanpas nytten. No niin, tästä se sitten lähtee. Toivotaan parasta. No niin möksyt, kattokaas mitä täällä tapahtuu. Mä en nyt ala säätämään ton nuotion. Katsotaan sitä joku toinen kerta tämän nuotion ruokaa. 1, 2. On siinä pari ainakin kokkoa, mutta et varmaan sit illemmalla vähän enemmän meillä, kun on noita pentuja tossa suvussa, niin toki se vähän aiheuttaa tämmöstä aikaisuutta. Mutta hei, mitäs me tehdään? No niin, Johan tuo arvo sitten. Myö tehdään valaveli. Me oli tänään ostanut äitä tällaisen tuolta muurikasta. On kyllä Espanjassa tehty, ettei ole kyllä nyt mikään valurautainen muurikka, mutta komea pannu. Tällaista me on ajatellut, että tarvii saa siihen rehut laittaa ja oikein kunnolla vetää tämmönen. En tiedä, onko edes ruostumaton, mutta oli ollut alennuksessa, niin vaan 13 € vai mitä se nyt oli. Oli halpa ja hieno, mutta mä nyt en vielä korkkaa sitä, mennään vanhaa tyyliin. Ja nyt ruvetaan lämmittää tätä ja mie en enää viiti, kun tää on nyt jo mie ensimmäiseen iltaan paistoin tuvas niitä pannus ja kärrys koko mökki niin saatanasti. Eilen minä paistoin 6 kappaletta lounaaksi ja illaksi jonkun 10 kappaletta ja tänäänkin taisi jonkun 10 paistaa. Nyt mä paistan kyllä vikan kerran nyt. Sanotaan, että kyllä tää nyt 4. kerta näitä falafelia saa riittää. Tää on aika epäenergiatehokasta, että otan synnin vastaan, mutta ei tää puun poltto nyt maailman pahin synti ole. Ja täällä kun nyt on tätä halkoa niin saatanasti tuotu, niin nautitaan tuoreista falafeleista. Mutta nyt lähtee kyllä kaikki kerrallaan, että ei muuta kuin pannu tulille. Ja sieltä lähtee Foodcast Part 5. Tuolla olisi 5 falafeliä, eilisiltasi on 3 ja tän lounaisiin on par. Mutta nyt paistetaan. Mun piti jättää huomiseksi vielä taikinaa, mutta se alkoi niin loppumaan, niin totesin, että ei kannata. Joten se meinaa sitä, että se on, kuulkaa lapset, semmonen iloinen juttu, että viimeiset falafelit. Tämä on tosiaan nyt kronologisessa järjestyssä tähän 2 vuorokauden sisään 5. kerta, kun näitä herkkuja paistelen. Ja kyllä toi salaatti kokonaisuutena tämän falafelin kanssa
ilman tätä jogurttikastikettakin, mikä oli suunnitelmissa tarkoitus valmistaa, mutta selvästikin jäänyt valmistamatta, niin on siis kyllä ateriakokonaisuutena tuo, mitä mainioin, mutta ei sitä nyt hirveästi jaksa. Tämä viidennet foodgasmit alkaa olla aika jees, mutta täytyy sanoa, että ne kuudennet alkaa mennä kyllä sitten vähän niin kuin sen puoleen, että voisi vaihtaa pikkuhiljaa ruokalajia. Mutta otetaan ilo irti näistä viimeisistä falafeleistä. Tämä on suurta perhejuhlaa. Näkee näitä sukulaisia. Tätä Tampereen pikkuserkkuakin näkee täällä. Nami. Täällä on nyt kriittistä yleisöä suoraan Suomen rockpääkaupungista Tampereelta. Miltä ne Veetisedän falafelit oikein maistuvat näin karskin lihansyöjän näkemyksellä? No ihan jees. Kyllähän näitä nyt syö tässä. Tää on ihan hyvä tää kastike tässä. Vähän kuivia ne sellaisena, mutta kyllä niitä ihminen syö. Joo. Loistavaa kesäruokaa. Tää on nyt kuitenkin viides satsi näin, että mullakin on syömistä jäänyt vähän vähille tässä kesällä. Mökilläkin välillä vedetty vaan puuroa päivässä pari kertaa, mutta nyt on vedetty ihan protokollan mukaan lounasta ja iltaruokaa ja otetaan nyt vielä yhdet foodgasmit tähän, mutta tää on ihan, mä otin noita eilisiä falafeleja ja mikrottelin ja näin. Ihan hyvin passaa tässä 11, sillä nythän on pakanallinen satojuhla. Päivää, Mäntä. Nyt on näitä Jossisedän ja Jaarittelu-Veetin elämän onnen hetkiä todeta tällaisia juttuja, mitä te kuuntelette näissä videoissa päivittäin. Mutta semmoinen juttu, että täytyy todeta, että esimerkiksi viime syksyn ennen kuin tämä maa oli levitetty tähän, niin tässä oli sellainen ihan jumalaton kokko, missä poltettiin noiden isojen kuusien oksia. Ja kyllähän täällä, no se oli tietysti talvella, että nämä ei ollut nämä säkit sille esillä eikä mielessä, mutta ei ollut säkit mielessä silloin, mutta siis mulla on näitä, viime kesänä on kerännyt näitä saatanan elämän lankoja. Ne on kyllä ihan mädäntynyt tonne kuumaan, ettei varmaan enää ole muuta kuin vaan mutaa tai semmoista limaa, mutta ja juurakoita ja kaikkea muuta tällaista niin kuin jätettä, koska elämänlanko on vaarallinen kasvi, niin pitää hävittää polttamalla. Mutta kaikkien näiden suurten kokkojen jälkeen, niin tämä pienin tuikko on sitten se, missä nämä ongelmat jätteet tuhotaan, mutta oishan minä vähän ajattelin, että jos lähtis kottikärryjen kanssa matkaa ja olisi vienyt sinne isoon kokkoon, niin siellähän olisi kyllä palannut ainakin puhtoisesti. Sitähän tässä nyt on turha uneksia, niin pienestä tulesta on kyse, että mut en sitten lähtenyt kottareiden kanssa, mutta tietysti samallahan ne olisi helposti nämä pari säkkiä mennyt siinä kuin itsekin, mutta ei se mitään, palaa ne nyt tossakin. Te vaan noita hiiliä viitti käyttää mihkään hommiin sitten, kun ne on niin muovisia, mutta joo, tärkeää on, että poltetaan noi elämänlangat, niille ei kannata parempaa kohtelua antaa. Ihan nätisti, mutta mä oon ajatellut ihan, tiedättekö te, ihan sikana, että noin pitäisi polttaa, mutta kun ei ikinä muista. Se on kyllä niin paljon multaa tuolla sisällä, että se voi olla, tukahtuu koko paska. No pääasia, että kuumenee, niin kuolee pois. Joo, no kahtellaan miten se menee. Niin käytiin keräämässä noita juttuja, vähän viimevuotisiakin tölkkejä siellä. Veetillä kyllä kasvit saadaan melko hyvin kukoistamaan ja istutettua ja kasvatettua taimet, mutta se, että saisi niinku pois tuolta rojut, niin se on isoin ongelma. Niinku mitään en koe elämässä niin vaikeaksi kuin se, että saisi rojut kerjättyä pois. Se on jännittävää. Me ihmiset olemme erikoisia eläimiä. Joo, toi multa nyt ei ole mitään kauhean hyvää tulen elämisen edistämisen kannalta, että tukahduttava elementti se on, mutta saatana sais ton muoviosan edes palamaan noitten tölkkien avustuksella ees. Joo, ne jää vähän siihen kiinni vähän kuin pitäis nyt vähän niinku, no. No ei tosiaan jää. No. Kunhan nyt sais tuolta puuhiilosta, että sais syttymään tämän muovin, niin se riittää. Yritetään parhaamme mukaisesti, että saataisiin noin rojut palamaan. Tää on kyllä fiasko näytelmä. Meidän spurgunuaatio elää ja voi hyvin. Eihän tässä nyt oo
Mitähän se ollaan me tässä nyt, no tunti melkein, tunti tapeltu tämän kanssa. Siitä on suunnilleen tunti, kun me toinen rojut tähän. Ja välillä hämmennetty ja etitty vähän risua ja juurenpätkää ja sitten toi iso puu katkesi. Ja nyt ollaan saatu tänne vihdoinkin hyvä tuli ja mullasta ollaan päästy eroon ja tölkit on palannut ja noin kaikki taimipotit. Ja ihana tuli tällainen spurgnuaatio ja kaikkea kiinnostaa niin perkeleesti, että saadaan hyvä tuli. Ja nythän näyttää siltä, että elämänlangat on voitettu tällä taistelulla. Näin. Tulin vain tuomaan nämä härkäpavut likoamaan, että huomenna voisin tästä ylimääräisestä kuskuksesta tehdä jonkun kuskuspannun. Avasin vain tuon kuskuksen, että haistoin, että se on vielä syötävää ja jollakin vitun ilveellä onnistuin sen sitten onnellisesti pudottamaan, että se siitä ruuasta sitten. Voi vittu, sanon nyt kyllä ihan oikeasti. Voi herra jumala sentään. Niinku, tää on kyllä todella niinku irvokasta. Minä tulin laittamaan pavut likoamaan tätä ruokaa varten ja haistoin. Vittu, nyt ne meni tohon niinku saatana. Vittu, en syö mitään viikkoa. Ai, vittu, saatana menee tunteisiin kaikki. Saatana, kun astuin vielä johonkin huoran kiven päälle. Vittu, oli kyllä niin terävä kivi, että hyvin vittu. Meni varmaan minun parkkiintunutkin kestävä hippi jalkapohja rikki, kun oli niin vitun terävä kivi. Et kyllä hyvin menee, saatana. No, mä keräsin siitä isoimmat, mitä näkyy. Isot palat, ettei nyt ehkä lattia edes ollut osunut, kun se oli niin paksu se kerrostuma, mut eihän mun äiti olisi antanut tai iske kerää, mut ei kerrota niille, että minä keräsin mökin lattialla, mut ihan kivasti. Meneekö verta jalasta? No ei, me kyllä on sentään jalkaa reenattu. Joo, no kivasti meni hukkaan, saatana. Ei tossa nyt paljon ole, mutta vituttaa. Kello on 3 ja haluaisin olla hyvä koti-isä, mutta meni motivaatio kaikkeen. Vittu, en syö mitään viikkoa. Tätä saatana rikkakihveli ikään nähden, vaikka se oli tässä vaan. Menin tonne vitun varastoon hakemaan tota lapion, että voin siihen vetää luudella. Joo, oli taas vitun järkevä. Nyt vois sanoa, että tää ei yhdellä kädellä onnistu, saatana. Joo, mä vien nää härkäpavut vittu takaisin, kun ajattelin tää saatana, kun ei enää pysy käsissä. Tää on kyllä ihan vitun paskana tää kaappi, voi vittu. Tätä on kato tuolla ja saatana joka paikassa, no vittu minä en sitä siivua. Saa joku toinen hoitaa sen. Vituttaa kyllä, ihan oikeesti. En syö mitään, nyt tuli nälkälakka. Saatana. Myrskytuulet puhaltaa. Joo, nyt on saatu istutettua hyvin näitä viimeisiä kasveja. Tänne laitettiin sarvitähkä munkkia, oli kyllä aika kuivia, ei ollut vettä muistanut antaa, mutta kyllä ne näyttää virkoneva. Ja tänne tuli pari tuommoista kukkaa. Tällä tää kivikkotarha rakentuu. Nyt on sit saatu ne maahan. Ei oo niitäkään taimia enää. Ja sitten vähän vielä punajuurimaan kimpussa. Ja äsken otin noin harsot veke ja putsasin aika hyvin rikkaruohoja mielestäni. En vielä harvennellu. Siksi koska tiedän, että tullaan menettämään vielä taimia tavalla tai toisella, niin ei vielä viitti heittää niitä pois. Tästä lantuista välit puhtaaks melko jotenkuten. Ei nyt mitenkään pedantisti, mutta pääasiassa ja harailin ja sit vielä nokkossuihketta ja laitoin sinne nyt mäntysuopaa aikaan kerran pienet palat, kun se on kans hyvää tuholaistorjunta-ainetta. Et oli niissä lantuiskin pieniä reikiä, että kyllä sinne joku on saatana päässyt, niin suihkuttelin, että sinne nyt ei jäänyt tänne harson alle sit enempää, mutta lantut oli kyllä ihan kivasti kasvanut, ihan isoja siellä ja mukava homma, mutta nyt istutetaan nämä rakuunat tänne. Tuossa on vähän salaattia ja tuolla on vähän yrttejä. Esimerkiksi ruohosipulia on ja
Tässä on tilliä, näkyy ihan nätisti kasvaa ja tää on vähän tämmönen ihme nurkkaus, että tää oikein tiedä mitä tää niinku oikein olisi, mut tuolla on ruohosipuli ja tuossa on viimevuotinen yksi timiami ja on tossa yksi minttukin, mut se nyt ei näytä tänä vuonna enää kasvavan, että se on sitten loppunut se homma, mut jännä kun mä oon tänne kylvännyt salaattiin, niin vaan noin yhdet on itänyt, mut sit mä oon kylvännyt tänne lisää, että joo. Siellä on viimevuotinen timiami istutettu tuolta eri paikasta toisen tohon ja se on lähtenyt tekemään kivaa vartta siihen. Mut nyt tehdään tämmönen pieni istutushomma vielä, eli rakunaa. Nää on tässä keväällä laitettu kasvamaan mukavan nopeasti. Ovatkin lähteneet taimet tulemaan ja nyt tässä näitä olisi. Tää on tää nurkka niinku näille varattu. Tämähän on monivuotinen iso kasvi. Hyvinkin iso. Tää on venäläistä rakunaa, koska ranskalainen ei Suomessa oikein menesty. Eli tää ei ole niin hieno aromista. Mutta kuitenkin. Nyt mä rikon tän paakun. Ja tänään työkaluna toimii tuttua turvallinen sormi. Nyt vaan laitetaan näitä tänne jotenkin. Tätä multaa ei ole nyt millään lannotettu. Tää on vähän tämmöstä hiekkaa oikeastaan enemmän tää maa. Ja tässä on vaan näitä vähän kaikkia juureja ja puunkappaleita, mut en sitten tiedä, pitäisikö olla vahvempi maa. Mutta voihan tänne sitten jotain paskaa heitellä väleihin. Mut et nyt mä otan tosta isosta paakusta vaan tämmösiä palasia ja isken ne tähän maahan ihan muokkaamattakin tätä hiekkaa. Mä uskoisin, että tää lähtee. Mutta nämä nyt tähän nurkkaan ja tää on sitten tämmönen hieno oma lokero näille rakunoille. Tää on ihan kiva kasvi varmaan ja hyvä mauste. Tai varmaan jakaa vähän mielipiteet, ketkä tykkää, mutta kyllä mun mielestä ihan kiva on. Ja sit jos se olisi monivuotinen, niin siitä on sitten tulevillekin jälkipolville iloa. Ja mukava katsoa tämmönen iso kasvi kuin kyseessä, niin sit kun se kasvaisi, niin voisi sitten ajatella, että saatana, minäkin on nuo pienet paskat ensin kasvattanut ja nyt ne on jo tuommoisia puita. Mut joo, jatka. No niin. 3 tollasta poikien herkkumutteria on jäänyt vielä käyttämättä edellisinä vuosina. Tri Asplund, juuri videon aikaa saavutte paikalle. Pitäisikö teidän nyt liittyä tähän videoon? Mä en tiedä, mä en kannata yleensä tommoista. Sane ei kannata tällaista rappiollista puutarhavideoa. Ei, joo joo. Mä just mietin, kun mä sanoin, että Eetu tulee, että tuleekaan se Sane kanssa, mut joo. Loistokasta. Tän minä pesi ja paikkasi tällaisella, ei oo Jeesusta, niin tää on jotain höyrysulkuteippiä, niin ei vuoda. Ja sit mä pesin noin letkut äsken tuolla vedellä, vähän ampusin. Letkut on nyt kaikki pölyt. Ja täällä alkaa nyt tää tehas. Siinä on nyt joku vanha siivouskiulu. Ja siinä on vähän mäntysyöpää ja täällä on vettä, missä huuhotaan. Sit otetaan vielä puhasta vettä hanasta ja sellaista, mihin ei sit tuu roskia mukaan. Jos mä menen ämpärillä ottamaan, niin roskia tulee. Mut ensisijaisesti on tärkeä nyt tähän, kun laitetaan noit tyypit tähän, että sit laitetaan noin sille, että nää täytetään vedellä. On hyvin tärkeää, että se on steriiliä vettä, että siellä on pieniä roskia, muuten se voi mennä tukkoon. Niin täytyy tämä vielä käydä huuhtoon ja täytetään se vedellä. Sitten täällä on nämä pienet osat, laitetaan siihen kuumaa vettä ja nämä letkut, vaikka niin nyt ne on ollut tuossa ties missä terassilla pitkin talvea ja sitten tuolla kasvihuoneen hyllyllä on ollut osa, mutta ei kun ne on ollut meillä koto jo varastossa. Ehkä, en tiedä. Jossakin ovat olleet ja tulleet tänne. Tai sitten on ollut tuossa terassilla. No, joka tapauksessa nämä kanssa käytetään tuossa mäntysyöpäliuoksessa ja laitetaan sitten kaikki vaikka kuivaa tuohon sanomalehdelle. Nyt pessään nämä tuubit ja saadaan toi kastelujärjestelmä ja sitten meillä onkin kaikki valmiina tänä vuonna. Loistava. No niin, just vaihoin tuon tiskiveden ja tuli mieleen, että tässä on itse asiassa ihan oikeatkin tiskaukset kyllä tekemättä ja edessä vielä. Nyt varsinkin kun
lähti toi hameväestö veke, toi äiti ja sisko, niin ei voi ulkoistaa sitä tiskaamista niille, kenelle se on luontaisempi ominaisuus tiskata. Nyt näin näytetään teillekin tämä vaarallinen prosessi, missä voi kuolla ihmisiä. Tässä on nyt aika kuumaa vettä. Otetaan tää törppä tuolta, vähän pestää osaa, mikä on siinä mullassa ollut. Sitten huuhellaan noin, siitä paskat pois niin kuin kaikkialta. Sitten tullaan tähän vaiheeseen tätä prosessia. Hienot näkymät teille, laitetaan tämä auki. Sitten tämä täytetään vedellä, noin, että kuplat nousee puli. Sitten kun se on täynnä vettä, niin pyöritetään se tuolla veden alla kiinni. Noin. Ja jätetään se sinne veteen likoamaan. Eli idea on, että tuo keraaminen suutin on kostea tai imennyt vettä. Ja se on tämän prosessin toimimisen kannalta välttämätöntä, että se myös näin on. Ja jos pääsee vesi loppumaan säiliöstä esimerkiksi kesän aikana ja multakin kuivuu, niin sitten se maan imuvoima saattaa imeä ton tyhjäksi ton koko tuubin ja sitten se on aloitettava alusta. Mutta joo, vielä olisi aika monta, mutta ei siinä mitään, ihan kiva. No niin, äsken toin kannen tohon säiliöön ja olin sen pessyt tuolla saunalla letkulla, että lähti. Se oli tuolla maassa, maanun oli kaikki paskat siinä ja joo, sitten toi yläsäiliö. Siinä oli vielä levää, siihen pitäisi hommat tänä kesän kans, mutta siihen laitoin vielä mäntysyöpää vähän ja pyöräytin harjalla ja sitten kuumalla veellä huuhtelin ja sitten lasetin vettä jo ämpäreihin valmiiksi, että pääsee noin täyttämään ja äsken sitten toin kannen ja noin letkut ja sitten asensin jo nämä alkuletkut sinne ylös ja tonne ja nyt huomasin, että kello on nyt sen verran, että suunnilleen tuntista aloin tiskaa noita ja sanotaan, että 40 minuuttia on ollut niinku tuoreimmat noista ja sen tunnin verran ne vanhimmat. Mä aloitin 10 vaille ja kello on 10 vaille. Et, joo, että 40 minuuttia ja tunti on siltä väliltä suunnilleen, miten kauan ne on tuolla vedessä lillunnut. Et, niin en usko, että tarvii pitää tässä paljon enempää, että eikä se nyt riitä. Eli ruvetaan asettelemaan palapeliä. Tää nyt on vähän helpompaa tänä vuonna siinä suhteessa, että kuvio on nyt tuttu jo. Ja sitten myös siksi, että nyt on tavallaan valmiiksi pilkottuja pätkiä, mitä täytyy katsoa. Että viime vuonna mun piti leikata kaikki. Tietysti se voi olla, että tässä tulee vielä ongelmia, että ne oli viime vuonna tietysti eri kohdissa ne ruukut. Että voi olla vähän jossain sumplimista, mutta sitä varten mulla on noita kiinnityspalojakin, millä saa sitten 2 letkua mahdollisesti kiinnitettyä toisiinsa. Mutta pidemmit puheitta ruvetaan laittamaan. Tuossa alus tulee heti tuommoinen risteys, missä toi tuleva vesi haarautuu tähän suuntaan ja sitten tähän suuntaan. Ja sitten tuonne ylös tulee vielä noille 3 kasville. Joo, ruvetaan hommiin. No niin, Eetu voi kaataa veden ja Sane sinne. Laitettiin Eetun kaa tuossa tämä prosessi, kun he ovat lähdössä Myllykoskelle, niin ajattelin ottaa tilanteen haltuun ja käyttää kyytimahdollisuuden. Ja sinne on tarkoitus tässä parin päivän sisään mennä, niin menenpä samalla kyydellä. Niin tuli vähän kiire laittaa, mutta tuo velikin tuli auttamaan, niin saatiin tämä prosessi äkkiä valmiiksi. Ei tässä nyt tosi kovin kauan todellakaan mennyt, kun nämä on nyt tavallaan kaikki on valmiina. Kaikki. Joo, nyt näitä täytyy vielä vähän. Tuolta tippuu hirveä joo. Tahti. Joo, se oli silleen, että siinä vaiheessa, kun on yksi tippa tuossa näkyy tuossa päässä, niin siitä pitää laittaa 2 asteikon väliä, niin se on suunnilleen hyvä. Noin, palu siellä. Noin, mikä on asteikon väli? Se näkyy tuossa. No miksi nyt se rupeaa sylkeä tostakin? Miksi ei tää tuu prosessivettä? Onko tää saatana tää tukossa? No täällä ainakin kaikki toimii niinku pitää.
Miksei tää oo tullut vettä perkele? Siis siellä ei oo vaan imuu siellä systeemissä. Niin tai sitten toi oli vaan vinossa toi letku. Siis tännekin kesti hetki, että tänne rupes uskemaan. Mistähän se nyt oikein johtuu, että tänne ei tuu? Ei huoli, kyllä se kohta rupee syntyä. Niin silleen, että sieltä tulee ihan kerralla. Tolle. No miksi tuolta ei tuu mitään eikä täältä, saatana? No perkele, kyrvän syyllä olet. No niin, nyt on asennettu poikain kanssa systeemit. Ei mennyt pitkään. Tää on nyt täynnä aika lailla tää säiliö. Vähän smäikää siinä on, että tähän saisi ton sadevesiaspekti, mikä tietysti on hyvin loogistakin, että tällaisessa olisi sadevesi. Niin räystäshän on melkein kohillans ja sitä tarvis kun lyhentää 5 senttiä tai jotain. Ja joku sukkahousu tuohon levittää päälle, niin ei tuu paskaa. Mutta äkkiä me tosi äkkiäkin saatiin ja homma toimii. Yhdessä oli tukos, ei meinannut tulla minä imistä, saatana letkun pätkää posket lommolla, niin kohta alkoi vettä tulla. Mä en tiedä mikä siellä olisi voinut olla, mutta sellaista tietysti on. Ja yläsysteemit saatiin kans hyvin nopeasti, homma hoituu. Ja täällä menee letkut, tänne ylös ei riittänyt kaikille, mutta laskin oikein, että noi törpelöt meni jokainen 24 kappaletta. Täällä alakasveilla on kaikilla ja ne on nyt katsottu ihan hyvin, että minä lähden nyt laittaa kamat kasaan. Ja tää oli nyt siitä hieno juttu, että mulla on tänä vuonna kyllä kaikki on istutettu ja laitettu kaikki systeemit, että nyt on niinku tehty kaikki kevättyöt niin sanotusti. Jees.